Etelä-Savon yrityskummit ja Etelä-Savon yrittäjät on yhdessä lähtenyt kehittämään tämmöistä tukirengasta haasteessa oleville yrittäjille. Ja tässä tukirenkaassa on mukana kymmenkunta asiantuntijaa, yrittäjiä, pankki-ihmisiä, lääkäreitä, mentoreita, terapeutteja ja niin poispäin, jotka pystyy ja haluaa auttaa haasteessa olevaa yrittäjää. Tästä tukirenkaasta voisi rakentaa semmoisen oikein pitkätähtäimen suunnitelman ja kehittää sitä niin, että se olisi niin kuin tämmöinen luonnollinen osa tätä yrittäjätoiminnan verkostoa. Koska yksi yrittäjien tärkeitä asioita on, että hän rakentaa ympärilleen verkoston, joka pystyy tukemaan häntä erilaisissa tilanteissa. Tällaiseen tukiverkostoon voi jatkossa kuulua myös niin sanottu early warning mentori tai konsultti, joka systeemi ollaan rakentamassa. Tämä on Euroopan laajuinen hanke ja sitä lanseerataan Suomeen parasta aikaa ja rakennetaan eri puolille Suomea tämmöisiä early warning renkaita. Ja tämä toiminta on tarkoitus saada käyntiin vielä tämän vuoden aikana. Ja nämä renkaan jäsenet pyrkii nimenomaan auttamaan yrittäjiä mahdollisen varhaisessa vaiheessa, että huomataan, että nyt tämä on menossa pieleen ja voidaan auttaa ja tarttua näihin asioihin. Tämä early warning toiminta on myös tarkoitus rakentaa niin, että se on yrittäjälle maksutonta.